samaan aikaan kun vakavikot nauraavat karaokevideoiden kökköydelle, niin niiden pelkistetty ilmaisu myös kerää suuria faneja, minä mukaan lukien. Ton oven takana tuotetaan Suomen karaokevideoista puolet. Millainen prosessi karaokevideon tekeminen on? Lähdetään siitä, että ensin pyydetään luvat siihen karaoke-kappaleeseen, että se saadaan tehdä, jonka jälkeen sitten täällä studio vastaava kuuntelee sen kappaleen, tavallaan nuotittaa se, soitellaan kaikki instrumentit, se on se kalliimpi osuus siinä, se musatuotanto, koska niin kuin alkuperäistä pohjaa ei käytetä. Koska se haukkaa sen suuren osan siitä, niin sitten tavallaan tämä videotuotanto on enää niin kuin muutama tunti per biisi, mitä siihen saa niin kuin tavallaan käyttää. Videoprosessi sinällään niin kuin lähtee siitä, että luodaan biisilista tuohon nenän eteen, niin katselen tietysti, että löytyykö materiaalia jo valmiiksi varastosta. Jos ei löydy, niin sitten kuvataan niin tekstin pohjalta. Katsotaan vähän, mitä siinä lauleskellaan, että minkälaista kuvamateriaalia tarvitaan. Ja tietysti aina rajaa se, että onko talvi, onko kesä. Ja sitten samaa materiaalia ei kuitenkaan voi käyttää niin kuin kauhean montaa kertaa. Mitä kuvatessa? Mitä sun pitää ottaa huomioon? Niin mä en voi lähteä tosta vaan niinku kuvailemaan ihmisiä. Aina pitää kysyä lupaa kuvattavilta. Jos pyörii karaokevideot 30 vuotta tuolla ravintoloissa, niin kuka sinne haluaa naamansa jättää niinku pyörimään vuosikymmeniksi. Ja sitten taas toisaalta mä en voi palkata näyttelijöitä, koska ei voida tehdä musiikkivideotasosta juttua, koska tässä ei niin isoissa rahoissa pyöritä. Kesällä on tietysti helppo kuvata, koska on liikettä, vettä, luut liikkuu tai tuulee, mutta sitten talvi on se ongelmallinen tavallaan, kun luonto on kuollut. Sitten pitää vaan keksiä kaikkea, zoomailla, ajaa sitä kuvaa. Tavalla voi kuvata vaikka liikennettä, katua niin kuin silleen ihmisiä, että ne niitä ei tunnista. Me tehtiin meidän Furisjengin kanssa tämmöinen läppäkaraoke-video, niin viittiks heittää vähän arvioon? Joo, tämä on oikein hieno. Sitten on myös otettava huomioon se, että se ei ole liian vallottava, että se tavallaan keskityt koko huomio sinne taustaan, että se niin kuin jo häiritsee tavallaan sitä, jos teksti menee siinä, niin jos liian paljon tapahtuu, niin sekin on huono asia. Niin kuin on perinteinen ajatus, että karaoke-videossa on aina joku mimmi, joka tanssii ja katsoo kiimaisesti kohti kameraa, niin onko tämä tyyli muuttumassa? No, itse olen niin kuin yrittänyt muuttaa sitä ja kyllä mä niin kuin olen nähnyt, että ei niitä muutkaan valmistaa, että niin enää hirveästi näitä tanssityttöisiä käytä. Et silloin aikanaan koettu hyväksi, mutta se 90 vuodesta tähän 2010, niin siinä aikana on kuitenkin jo vähän maailma muuttunut ja vähän trendit muuttunut. Teet sä koskaan käsikirjoitusta? Yleensä mä katselen vähän niitä alkuperäisiä musiikkivideoita, että minkälainen fiilis siellä on niinku päällä. Tavallaan haen siitä, no siinä on. Et käytetään mielikuvitusta, mitä siihen biisi nyt pitääkään sisällä, ettei mulla semmoista käsikirjoitusta varsinaisesti ole. Mä mietin, että mistä mä saan niinku sateen varjon, niin sit mä tajusin, että on koktailtikkuja tommosia, että mä menin tuonne sit laitoin lasiin ja pyörittelin sit sitä tuolla ja leikkelin sit aina silleen, että siinä jotain leiket vähän hidastelen tolleen, kun se on muuten niin lyhyt pyörähys. Niin Laitetaan pelikortista, pelikortit pöydällä, sitten on chippejä siinä. Kaikkea tämmöistä, niin ihan mitä nyt vaan mieleen juolahtanut siinä, kun sitten tavallaan on tehnyt sitä biisiä. Niin. Mites sitten, kun erilaisia tekstityylejä, että on se pallo, joka pomppii, ja sitten on just tämä, niin että se tummuu se teksti siinä. Käytätkö aina itse jotain tiettyä vai valitset sä, pari. Nyt sopisi pallo? Kyllä mennään. Meillä on tietty standardi sitten, mitä käytetään, mikä on sovittu niin kuin tietylle levymerkille. Siinäkin on eroja, että jos on kaikki vaan lyöty isolla, ei välimerkkejä, tai, ja neljälle riville, tai se, että ollaan kahdella rivillä ja käytetään kaikki isot alkukirjaimet välimerkit siellä mukana, niin siinä on tavallaan tupla homma katsoa se lopputulos.